Vähän kiveen yli vai? Niin se on se paras reitti, että kivien yli. Eli Gröna Kuulor. Yritetään olla ajamat nippuun. Tästä näiden kivien yli ja välistä. Tässä on Rock Gardenin yhdistelmä. Vähän matkaa. Sit vasuri. Tossa on kantava mutka, voi tulla aika kovaa. Teknistä hidastusta. Pientä hyppyä. Permiä. Pumpattavaa. Kiven ylitys ja tiukka vasen. Onpa kivaa tää pitoka jo enää astua. Ja tielle.